ja porukkaa sieltä tulevan. Mielenkiintoinen tunti edessä toivon mukaan. Meillä ainakin toivon mukaan myös teillä. Ja odotellaan ihan pieni hetki, että saadaan kaikki linjoille ja sitten mennään. Tähän alkuun voi tietysti, toki tervetuloa, hauska nähdä teidät kaikki siellä linjoilla. Ja ennen kuin mennään päivän asiaan, niin muistutukseksi, eli matskut saatte jälkikäteen, eli toki saa muistiinpanojakin tehdä, mutta ei huoli, laitetaan tulemaan tässä esitetty materiaali myöhemmin. Jos tulee jotain kysymyksiä mieleen, niin laittakaa chattiin, me koitetaan poimia sieltä matkan varrella ja viimeistään sitten tuolla homman loppupuolella niin voidaan käydä muutama kysymys, mitä ehditään, niin tässä yhteisesti läpi. Ja tietysti mielellään verkostoidutaan teidän kanssa, jos ei niin jo ole tehty, niin laittakaa linkkarikutsua tulemaan, niin jatketaan juttua asian äärellä sitten eri medioissa. Toki muutkin kuin sosiaalinen media on tervetulleita keskustelun paikkoja, mutta siellä myös yritetään aktiivisia tämän asian äärellä olla. Mutta kello on minuutin yli, niin eiköhän me syöksytä asiaan, eli laitetaan tuosta esitystä pyörimään. Eli tervetuloa kertaalleen vielä kaikille MPS-webinaariin, jossa tänään jutskaillaan johtamisesta, johtamisen kehittymisestä ja johtajien kehittymisestä ja nimenomaan palautteen pohjalta. Että miksi just palautteen käsittelytaidot on niitä, mitkä tänä päivänä on erittäin keskeisiä johtamisen ja johtajuuden taitoja ja miten sitten erilaiset palautetilanteet, yhtenä esimerkkinä 360 voi siinä sitten hyvänä aputyökaluna toimia johtajille ja organisaatioille tietysti myös. Eli raflaavasti lähdetään pohtimaan, miksi joillekin se kehittyminen on helpompaa kuin toisille, mitkä ne semmoiset avaintaidot nimenomaan palautteeseen ja yhteistyöhön liittyen voisi olla, mitä me siitä tiedetään sekä muiden tekemänä tutkimuksena että sitten omana ja vähäsen sitten 360 eli tämmöisen strukturoidun palautekeräämisprosessin avulla niin käydään vähän läpi, että mitkä ne parhaat käytänteet joko yksilötasolla tai organisaatiotasolla voisi olla. MPS varmaan monelle tuttu talo, ollaan tämmöinen osaamisen ja johtamisen kehittämisen asiantuntijapumppu. Suomalainen yhtiö, meitä on jonkun matkaa yli 100 asiantuntijaa 6-7 eri paikkakunnalla Suomessa ja tehdään asiakkaiden kanssa aika monenlaisia asioita. Paljon tehdään ydinosaamisen tunnistamista, määrittelyä, siihen liittyvää osaajien löytämistä, suorahakua, rekrytointia, tehdään sisäisiä potentiaaliarvioita, eli paljon eri roolien ja eri tavoitteiden kanssa työskennellään. Paljon tehdään johtoryhmien kehittymisen kanssa töitä, tehdään muiden huipputiimien yhteistyön kehittämisen ja työn tuottavuuden äärellä hommia. Ja tietysti niin kuin varmasti arvaatte tässä viime vuotta paljon myös erilaisissa muutostilanteissa ollaan oltu tukemassa organisaatioita oikeastaan vähän niin kuin joka tasolla, että sekä autettu johtoa miettimään, että millaisia asioita on hyvä muistaa, kun muutoksia organisaatiossa käynnistetään ja suunnitellaan ja tuettu esihenkilöitä niiden muutosten keskellä ja tietysti tiimiläisiä tiimin työtä myös. Eli halutaan rakentaa hyvin johdettua ja onnellista työelämää Suomeen ja sillä asialla tänäänkin ollaan yllättäen. Mun nimi oli Mäkelän Niilo. Mä vedän meillä johtamisen ja valmentamisen tai kehittämisen pientä ydintiimiä ja titteli nyt on tutkimusjohtaja, mutta oikeastaan kaikkea ihmisten toiminnan mittaamisesta ja sieltä jonkun hauskan jutun tunnistamisesta ja sitten kehittämisen keinojen pohtimisesta niin päivätyökseni teen. Ja tässä vastakkaisella puolella pöytää kollegani Jan tänään mukana. Huomenta vaan kaikille. Erittäin mukava päästä turisemaan näistä palautteen avulla kehittymisestä ja johtajana kehittymisestä. Toimin johdon konsulttina MPS:llä ja
aika paljon se mun työ pyörii just siellä palautteen ympärillä, niin kuin tänään on aiheenakin. Ja johtaminen on aika yksinäistä puuhaa usein, ja varsinkin silloin, jos se palaute on korjaavaa tai ei tunnu kauhean oikeudenmukaiselta, niin se on aika kurja paikka. Ja mä oon sitten semmoisissa tilanteissa auttamassa, kuuntelemassa, sparrailemassa niiden tulosten kanssa. Ja paras palaute, mitä usein tulee kuultua, on se, että johtaja tai esihenkilö lähtee siitä tilanteesta sit vähän kevyemmin mielin ja näkee oman toimintansa ikään kuin paremmin sen jälkeen, niin se on kyllä semmoinen palaute, mistä voi olla ihan tyytyväinen ja ylpeäkin. Sen lisäksi niin on näissä muutostilanteissa mukana uravalmentajana, eli autan sanoittamaan sitä omaa osaamista ja löytää sen uuden työpaikan mahdollisimman nopeasti. Ja koska mulla on myös yrittäjätaustainen MPS:lle tuloa, täällä on 6 vuotta ollut nyt, niin olen sitten jeesannut ja sparraillut myös semmoisia henkilöitä, joita yrittäjyys kiinnostaa yhtenä vaihtoehtona. Että tämmöinen tausta meikäläisellä. No niin. Eli meidän kanssa saatte nyt hetken viettää johtamisen kehittämisen äärellä ja palautteen äärellä. Eiköhän mennä itse asiaan? Kyllä. Eli miksi osa johtajista kehittyy jatkuvasti? Ja tutkimuksesta löytyy ihan selkeitä viitteitä siitä, että mistä se johtuu. Ja sen mainitsen tässä vielä, että kaikki mitä tänään teille kerrotaan, niin perustuu tutkimukseen, joko meidän tai jonkun muun tekemään, että ei olla latelemassa täällä omia mielipiteitä niinkään, vaan ihan kylmää faktaa tuodaan pöytään. Ja tutkimuksen mukaan, tai tutkimusten, semmoiset johtajat, esihenkilöt, asiantuntijat, jotka hyödyntää sitä palautetta, hakee sitä aktiivisesti, altistuu sille, eli uskaltaa ottaa palautteen vastaan ja hyödyntää sitä, niin ne kehittyy selkeästi nopeammin kuin sitten ne, jotka ei näin toimi. Ja ne tekijät, jotka tuossa taustalla on tietysti äärimmäisen tärkeitä, on itsetuntemus, reflektio, eli kyky just omaksua se tieto ja ei niin kuin torjuen, vaan ottaen siitä sen oleellisen ja samalla nähdä, että miten se oma toiminta vaikuttaa muihin ja ymmärtää sen ja sisäistää, niin se on se niin kuin kasvun portti, voisi sanoa, että nämä tekijät kun on kunnossa, niin sitten päästään eteenpäin. Ja meidän intohimona on ymmärtää työelämää ja johtajuutta. Me ei olla MPS:llä niin kuin tämmöinen johtajuuden tutkimus ei ole meille mikään yksittäinen projekti, vaan me on tehty sitä jo yli 10 vuotta. Itse en ole tosin ollut alusta lähtien mukana, mutta siitä lähtien kun on täällä ollut, niin tietysti on ollut tosi hienoa joka vuosi olla mukana suunnittelemassa näitä tutkimuksia ja tutustumassa siihen dataan ja katsomassa, että mitä sieltä löytyy. Et meillä on teemat vaihdellut joka vuosi ja tulee jatkossakin vaihtua, että ei kysytä aina samoja asioita, vaan halutaan selvittää, että miten se johtaminen Suomessa muuttuu, mikä kuormittaa johtajia, mikä on ideaalijohtajan portfolio, mistä semmoinen, onko semmoista olemassakaan ja mikä johtajia motivoi ja mistä he huolehtivat. Ja kaikkia tämmöisiä teemoja meillä on tässä vuosien varrella. Ja jos jotain ollaan huomattu, niin ainakin se, että johtaminen muuttuu koko aika, toimintaympäristöt muuttuu jatkuvasti, niin johtamisenkin pitää muuttua jatkuvasti, eikä ole yhtä johtamismallia, joka toimisi tilanteessa kuin tilanteessa. Et ihmiset on erilaisia persoonia, tilanteet muuttuu, toimintaympäristö muuttuu, se vaatii johtajuudelta myös sitten erilaisuutta. Kyllä. Tässä pieni nosto tämän vuoden tutkimuksesta. Jani tuossa mainitsikin, että näitä paljon tehdään. Tänä vuonna tehtiin kasvun teemasta, minkälaiset johtamisen tavat, kyvykkyydet, ajattelumallit siihen kasvuun linkittyy. Ja yksi nosto tässä, me tullaan julkaiseen tutkimusrapsa vielä ennen joulua. Ne, joita sitten kiinnostaa enemmän perehtyä, niin voitte tuota raporttia käydä tutkailemaan. Se julkaistaan meidän sivuille ja varmasti siitäkin itse asiassa joku webinaari tässä vielä alkuvuodesta ehditään pitää. Mutta yksi nosto sieltä, me profiloitiin
vastaajia, joita meillä oli melkein 1000 suomalaista johtajaa vastasi tänä vuonna meidän tutkimukseen, ja he vähän kuvaili omaa toimintaansa johtajana näillä neljällä karikatyypillä tuossa esitettynä, eli tuommoinen suorittajaprofiili, jossa semmoinen oma-aloitteisuus ja itse tekeminen, kilpailullisuus ja tavoitteellisuus korostuu. Uudistaja, joka sitten taas on tämmöinen kokeilun ja riskinoton oppimisen ja muutosta edistävän toiminnan johtaja. Valmentaja, joka taas on ihmisten coach ja sparrikaveri, jossa sitten korostuu empatia ja osallistaminen, ja varmistaja, joka sitten taas on systematiikan ja läpinäkyvyyden ja johdonmukaisuuden tämmöinen oma johtamistyyli perustuu siihen, että arvostetaan näitä asioita, ja me pyydettiin johtajia kuvaamaan sitä omaa toimintatapaansa, ja tässä näkyy nyt jakauma näistä vastanneista noin 1000 johtajasta, miten he noihin profiileihin suurin piirtein lopsahteli, eli sieltä nousee tuommoinen valmentava ja suorittava johtaminen hyvinkin vahvasti suomalaista johtamista kuvaaviksi, mutta sitten taas tuo uudistava toiminta jää aika paljon vähäisemmälle painoarvolle. Ja tämä oli tässä meillä alustuksessa mukana sen takia, että 4 vuotta sitten, kun me kysyttiin johtajilta näkemystä siihen, että minkälaista johtamistoimintaa tulevaisuudessa ennen kaikkea meidän täytyy oppia ja osata johtajina ja toki organisaationa myös, niin tuo uudistava johtaminen oli se ylivoimaisesti niin kuin tärkein tekijä, mikä sieltä nostettiin esiin. Ja nyt nämä viimeiset 2 vuotta, mitkä tuon tutkimuksen tekemisen jälkeen on ollut aika haastavia ja turbulentteja ja selvästi tehnyt vaikeaksi sen semmoisen oppimisen, uudistamisen ja kokeilujen johtamisen tekemisen suomalaisille organisaatioille. Ja siitä ehkä avautuu yksi semmoinen haaste, mitä tänäänkin käsitellään. Eli semmoista uudistavaa ja jatkuvasti oppivaa johtamista me kovasti kaivataan, mutta tämmöisessä jatkuvasti muuttuvassa ympäristössä, missä ehkä sitten vielä markkina meitä hiukan haastaa, niin sellaisen käyttäytymisen valitettavasti näyttää siltä, että se vielä johtamistoimintana hiukkasen muuttuu hankalammaksi käytännössä toteuttaa, eli siis suomeksi vähenee. Niin kuin Jani tuossa vihjasi, niin kun käy tutkimustietoa läpi, niin aika nopeasti sieltä tunnistaa sen, että johtamiselle ei ole olemassa mitään semmoista yhtä taitolistaa. Eli valitettavasti tänäkään webinaarina me ei pystytä teille kertoa, että tässä on nämä 5 taitoa, että opettele nämä, niin pärjää tilanteessa kuin tilanteessa, firmassa kuin firmassa, haasteessa kuin haasteessa ja ihmisten kuin ihmisten kanssa. Eli johtamiselle ei ole olemassa mitään semmoista taito- tai kompetenssilistaa, minkä opettelemalla sit joka ikinen asia suttaantuu. Et johtaminen on aina tilanteen, tavoitteen ja toiminnan yhteensovittamista, ja siinä on niin paljon liikkuvia tekijöitä, että tutustumatta, näkemättä ja ymmärtämättä sitä tilannetta ja niitä ihmisiä, joiden kanssa sitä tehdään, niin ei välttämättä aina onnistu. Ja siitä seuraakin tuo kakkoskohta, eli mikä se johtajan keskeinen taito on, se kyetä näkemään sitä tilannetta, kyetä näkemään omaa toimintaa ja altistua sille pohdiskelulle, että miten tämä mun toiminta noihin muihin vaikuttaa. Nähdä sen yli, että mitä mä haluaisin saada aikaan, ja pysähtyä sen äärelle, että miltä tämä mun toiminta muiden silmissä näyttää ja mikä siellä toimii ja mikä siellä ei. Tuossa on vasemmassa kuvassa näkyy se äsken viittaamani muutaman vuoden takainen tutkimus, jossa myös mitallistettiin taitoja johtajilla, joita nimenomaan tulevaisuudessa johtajat itse kertoivat, että he uskovat, että tullaan vaatimaan. Ja tuon uudistumisen ja luovuuden ja kokeilun ja oppimisen johtamisen lisäksi sieltä hyvin voimakkaasti nousi vuorovaikutustaidot esiin. Eli yhä enemmän johtamisesta tapahtuu yhteydessä muihin ihmisiin, eli kyky kuulla, kyky innostua, kyky hyödyntää erilaisuutta, myös sellaisista kohdista, mitkä on itselle haastavia, niin haastaa yhä enemmän oikeastaan millä tahansa organisaation tasolla, mutta tietysti etenkin johtamiseen linkittyen. Eli se, että meidän maailma jatkuvasti nopeammin muuttuu, mullistuu, tekniikka kehittyy, poliittiset suhteet heittää häränpyllyä, jotakin yllättävää tapahtuu lähes koko ajan, ja meidän täytyy jatkuvasti oppia, kokeilla, tunnistaa toimivaa ja toimimatonta
sekä meidän toiminnassa että sitten meidän oman firman rakenteissa, niin sen lisäksi se ihmisten yhteistyössä tekemisen vaade on jatkuvasti suurempi. Kaikki, mikä voidaan tehdä ajattelematta, tehdään kohta koneen toimesta, jos ei nyt jo aika pitkälti niin tapahdu. Jotenka se, mikä meille jää, on se ihmisten välinen tekeminen, ajattelu ja se ajattelun yhteismitallistaminen ja yhdessä tekeminen. Ja nämä kaksi taitoa on sellaisia, mitä me vähän tässä nyt koitetaan teille väittää, että vaikkei niitä kompetensseja yleismaailmallisia välttämättä olekaan, niin uudistumisen johtaminen ja yhteistyön tekeminen ihmisten kanssa voisi olla sellaisia johtamisen taitoalueita, että niihin kannattaa ja ehkä jopa pitää sekä yksilönä johtajana että sitten organisaatiossa johtamiskyvykkyyksinä niin panostaa. Joo, ja tuossa kun hetki sitten esittelin niitä meidän johtajuustutkimuksia, niin unohtui mainita, että me saadaan siis joka vuosi noin 1000 johtajalta palautetta tähän kyselyyn, tutkimukseen ja sitten myöskin esihenkilöitä, asiantuntijoita, työntekijöiltä. Ja tuossa edellisessä kuvassa, missä Niilo esitteli niitä muutaman vuoden takaisia tutkimustuloksia, niin siellä myöskin johtajat ja kaikki muutkin vastaajat olivat vahvasti sitä mieltä, että itsetuntemus ja tunnetaidot on johtajan tärkein osaaminen. Tästä ei ollut epäselvyyttä. Se oli ylivoimaisesti tärkein. Noin 75% johtajista ja 87% työntekijöistä oli tätä mieltä. No nyt kun me katsotaan tätä meidän 360-dataa, jota on kertynyt meille kans aikamoinen määrä, eli tässä on nyt muutaman vuoden takaa, kun ollaan vähän uusittu sitä kyselypatteristoa, niin kertynyt semmoiselta noin reilulta 3000 johtajat, esihenkilöitä, asiantuntijalta dataa, yli 38 000 palautetta ja yli 50 johtoryhmää on osallistunut tähän meidän 360-prosessia yli 200 organisaatiota. Ja sieltä kun katsottu sitten, että mitkä on ne suurimmat kehitystarpeet, niin se on juurikin tämä itsetuntemus, tunnetaidot, vaikeiden tilanteiden käsittely, joka nyt ei tule yllätyksenä, koska vaikeiden tilanteiden käsittely on varmasti supervaikeaa, jos itsetuntemus ja tunnetaidot eivät ole ihan kohdillaan. Eli ja itsetuntemus on nimenomaan sitä, että ymmärtää sen, että miksi toimii tietyllä tavalla tietyissä tilanteissa ja tunnistaa muiden tunnetiloja, omia tunnetiloja, osaa hallita niitä ja näkee niin kuin omat vahvuudet realistisesti ja tiedostaa niitä omia sokeita pisteitä. Et siitä se itsetuntemus koostuu ja sitten kun ymmärtää nämä tekijät, niin se helpottaa sitten myöskin niiden vaikeiden tilanteiden käsittelyä. Siitäkään ei ollut epäselvyyttä, että mitkä ne vahvuudet on. Et kyllä sieltä nousee melkein henkilöllä kuin henkilöllä se vahva ammatillinen osaaminen ja kova motivaatio siellä taustalla. Kyllä. Eli meiltäkin kysyttiin tuossa, kun etukäteen sai lähettää kysymyksiä, niin siellä oli muun muassa siitä, että mikä se suurin sokeapiste on johtajilla. Ja kyllä se vaan tuntuu olevan se niin kuin oman käyttäytymisen vaikutusten havaitseminen muissa. Niin se on se sokeapiste, joka eniten tulee esiin. Ja nimenomaan semmoisissa tilanteissa, kun se aikomus tällä johtajalla tai esihenkilöllä poikkeaa siitä, miten hänen toimintansa tulkitaan. Eli se aikomus ja muiden kokemus ei kohtaa. Niin tämä on se sokeapiste. Ja se voi olla esimerkiksi niin, että johtajalla on hyvät aikeet ja hän haluaa niin kuin hyvässä hengessä toimia. Joku kokee sen, että se on painostamista ja joku ikävänä kritiikkinä tai muuta, mutta se johtuu pitkälti näistä ihmisten erilaisista persoonista, erilaisista odotuksista ja ehkä just siitä, että ei oikein pysty lue sitä omaa itseensä, sitä, että miltä se käyttäytyminen muille näyttäytyy. Ja miten tätä itsetuntemusta ja tunnetaitoja pystyy harjoittelemaan, miten siinä vahvistuu näiden taitojen osaamisessa, niin on tietysti palaute. Eli palaute on kasvun portti ja se on portti siihen, että miten sitä itsetuntemusta kasvatetaan ja
se on rohkeutta pyytää palautetta. Eli se, mikä on sut tuonut tähän pisteeseen asti, niin tuskin vie sua seuraavalle tasolle. Et jatkuvasti pitää kehittyä ja siitä pitää huolen erilaiset ihmiset, erilaiset tilanteet ja se jatkuvasti muuttuva toimintaympäristö. Ja 360 on nimenomaan ihan mainio työkalu siihen, että saa tämmöistä strukturoitua palautetta. Kyllähän sekin on todella tärkeää ja vielä tärkeämpää, että sitä saa siellä toimistolla niin kuin ihan siellä käytävillä ja tapaamisissa ja näin, mutta siitä ei helposti tule semmoista kokonaiskäsitystä kuitenkaan, että miltä se nyt näyttää. Ja siihen tämä 360 on tosi hyvä työkalu. Eli me tunnetaan kyllä oma osaamisemme ja tunnetaan omat vahvuudet hyvin, mutta miten se sitten vaikuttaa se meidän käyttäytyminen muihin, niin siihen me tarvitaan kyllä sitä ulkopuolista näkökulmaa. Ja sitten tämä 360 tarjoaa. Ja siis konseptia on se, että tehdään itsearvio, pyydetään palautetta omalta esihenkilöltä, pyydetään palautetta omalta tiimiltä ja kollegoilta. Et niiltä, kenen kanssa teet päivittäin töitä, ketkä tuntee sut parhaiten, niin nehän sitä palautettakin pystyy antaa. Toki sitä saa myös kotoa, mutta se on sitten eri juttu, että niitä ei käsitellä näissä meidän 360-sissä. Se voi kyllä itsetuntemuksen näkökulmasta olla ihan hyvä palautteen lähde. Sekin ympäristö ja kaikki muut rajapinnat, missä me toimitaan, mutta kyllä työn äärelle, kun pysähdytään, niin sekä sen toiminnan uudistamisen näkökulmasta, yhteisen keskustelun lisääminen, erilaisten tulkintojen, näkemyksien ja vaikutusten esiin nostaminen tai sen vuorovaikutus, yhteistyö, taidon kehittäminen, miten musta voisi tulla parempi vuorovaikuttaja, niin siihenhän liittyy aina muut. Sehän ei ole yksisuuntaista tekemistä. Ja jos se mä altistan itteeni palautteelle se asia äärelle, niin se muuttuu aika paljon hankalammaksi. Mä joudun aika paljon arvailemaan ja toivomaan parasta. Et kysyminen on tuossa aika hyvä työkalu. Ja sitten noiden kahden lisäksi vielä tämä kolmas, mitä Jani nyt nosti esiin, tuo itsetuntemuksen kehittäminen, niin aika usein me hölmösti ajatellaan, tai ei se hölmöä ole, se on aika inhimillistä, ajatellaan, että itsetuntemus kehittää, kun mä itse mietin itseäni, mutta hauskaa on se, että se meidän toiminta usein värjäytyy siellä oman pään sisällä ja se näyttäytyy vain yhdessä valossa, kun me sitä mietitään itse. Ja kun me saadaan muilta palautetta meidän toiminnasta, niin se näyttääkin vähän erilaiselta. Se, että kumpi on oikeassa ja mikä on totuus, ei ole relevanttia, vaan se, että miten ne erilaiset toiminnat ja taidot vaikuttaa muihin ihmisiin ja miten muut ihmiset vaikuttaa minuun ja miten mä sitä asiaa käsittelen, niin se on kyllä johtamisen yksi avainkysymys johtajana kasvamisen matkalla. Juuri näin. Ja 360, niin kun mekin näitä prosesseja jatkuvasti tehdään, niin yksi semmoinen asia, mitä me aina toitotetaan ja korostetaan, että tässä ei ole kyse nyt mistään absoluuttisesta totuudesta, eikä tässä ole kyse henkilön arvioimisesta eikä osaamisen arvioimisesta, vaan tämä on palautteen avulla kehittymistä ja niin kuin arviosanaa vältellään viimeiseen asti. Tai ainakin pyritään siihen, että joskus saattaa lipsahtaa. Mutta 360 siis tarjoaa sille henkilölle tukea siihen johtamisen kehittämiseen, eli tuo näkemystä niistä omista vahvuuksista ja kehitysalueista ja ennen kaikkea niistä niin kuin toiveista ja odotuksista, mitä muilla on. Ja sitä kautta sitten, riippuen siitä, että miten sitä palautetta osaa hyödyntää, niin pystyy saamaan tämmöisiä konkreettisia ideoita oman toiminnan kehittämiseen. Ja toki siihen kuuluu tietysti oleellisesti se, että saa tukea niiden tulosten analysointiin. Että se on just niin kuin Niilo sanoi, että muuten se menee semmoiseksi itsepohdinnaksi ja se ei välttämättä ole niin kuin riitä yksinään. Totta kai se pitää pysähtyä ja reflektoida, mutta siinä on hyvä, että on joku puolueeton ulkopuolinen henkilö, joka pystyy sitten avaamaan niitä tuloksia ja ehkä niin kuin tiettyjä väärinkäsityksiä ja näkökulmaa eroja tuoda esiin ja saa niin kuin sen täyden hyödyn niistä tuloksista. Ja sitten kun ajatellaan organisaatiotasolla, on se sitten joku isompi, vaikka organisaation kaikki esihenkilöt tai johtoryhmä, niin saadaan niin kuin kuvaa siitä, että
miltä se meidän johtaminen näyttää. Meillä on varmaan jotkut johtamisen kompetenssit ja prioriteetit, mitä me halutaan tuoda siellä arjessa esiin, niin näkyykö ne millään tavalla tai näkyykö ne riittävän vahvasti ja pitääkö sitä viedä johonkin suuntaan sitä. Jos ei me tiedetä, miltä se nykytila näyttää, niin vaikea sitä lähteä kehittämään määrätietoisesti jollain tietyllä kulmalla ja johonkin tiettyyn suuntaan. Niin siihen tämä antaa sitten tämmöiset koontiraportit ja kokonaiskuvaa. Ja vahvistaa myöskin sitä vuorovaikutusta siellä organisaatiossa, vahvistaa avointa palautekulttuuria, koska tosi tärkeänä osana tässä prosessissa on tietysti ne jatkokeskustelut, kun esihenkilö käy oman tiiminsä kanssa tuloksia läpi, ei esittele niitä, mutta käy niin kuin omia havaintojaan ja tulkintojaan läpi ja vähän sparrailee, että tai minkälaista viestiä hän on saanut, että missä häneltä toivotaan tai odotetaan semmoista kehittymistä ja mihin hän aikoo tarttua, että onko tämä se hyvä juttu teidänkin mielestä niin kuin oikea asia tarttua ja näin poispäin. Ja miksi sitten jotkut näkee sen palautteen mahdollisuutena ja toisille se on uhka, ehkä niin kuin uhka sille omalle minäkuvalle ja torjuu sen palautteen sen sijaan, että ottaisi sen tämmöisenä niin kuin kehittymisen väylänä ja altistuu sille palautteelle, niin sitä voidaan tarkastella esimerkiksi tämmöisen mainion nelikentän kautta, jossa on 2 ulottuvuutta, mitä me tarvitaan nimenomaan siihen palautteen käsittelyyn, jotta on mahdollisimman tehokasta, niin me tarvitaan aitoa motivaatiota, eli halua kehittyä, ja sitten reflektiokykyä, eli taitoa tunnistaa ja hyväksyä se oma vaikutus. Jos nämä molemmat on kunnossa ja vahvoja tässä henkilössä, niin voidaan puhua tämmöisestä oppimisen mestarista. Eli vaikka se palaute, jota tämä henkilö saa, niin sattuu, niin hän silti kokee, että okei, tähän mun pitää tarttua. Siitäkin huolimatta, että tämä ei nyt tunnu mukavalta, tämä oli mulle yllätys, mutta tähän mun on oikeasti tartuttava. Sitten jos taas ei ole ehkä niin hyvää sitä reflektiokykyä käsitellä sitä palautetta, ei ehkä osaa priorisoida asioita tai niin kuin ei osaa säädellä sitä omaa toimintaa, omaa tunteitaan niin vahvasti, mutta se motivaatio on ihan huipussa, niin silloin voidaan puhua tämmöisestä yliyrittäjästä, että pitää saada kaikki kerralla valmiiksi ja tartutaan niin kuin 10 eri asiaa, mitä ruvetaan kehittämään ja sillä tavalla lähinnä sitten vaan uuvuttaa itsensä eikä saa oikeasti mitään valmiiksi tai tuskin saa, että pitää olla kyllä ihan supersuorittaja, jos lähtee niin kuin 10 asiaa kehittää kerrallaan. Ei auta, vaikka olisi supersuorittaja. Ei auta, joo, nimenomaan. Ja torjuja taas hänelle ei ole oikein sitä motivaatioa eikä ole reflektiokykyykään, niin hän nimenomaan ehkä kokee sen uhkana omalle minäkuvalle ja torjuu sen palautteen, ei halua käsitellä sitä, ei ota sitä itteensä. Lykkääjällä motivaatio puuttuu, mutta reflektiokykyä olisi. Hän ehkä toteaa, että joo, että ihan hyvä pointti, kyllä mä tästä saan kiinni, mutta just nyt on tilanne sellainen, että ei tähän pysty oikein tarttumaan. Ja tämä ei tarkoita tämä nelikenttä sitä, että joku on aina jossain tietyssä lokerossa, vaan vähän riippuen siitä, että mitä se palaute koskee, keneltä se on tullut, missä tilanteessa, niin voi löytää itseensä sitten näistä tekijöistä riippuen niin vähän eri lohkoista tuossa nelikentässä. Ja tämä on niin kuin hyvä näkökulma. Tässä ei mitenkään väitetä, että kaikki maailman kehittymiseen liittyvät asiat on tuossa nelikentässä, mutta tämmöisillä asioilla voitte vaikka itse, jos olette saanut palautetta jostakin toiminnasta, että pitäisi enemmän tehdä jotakin tai eri tavalla seuraavaksi jossakin tilanteessa toimia, niin noin 2 kysymystä kannattaa esittää itselle. Ensimmäinen se, että onko tämä minulle tärkeää, haluanko mä tehdä tätä, onko minulla aidosti motivaatio tähän, mistä se motivaatio tulee, haluanko mä tehdä tätä sen takia, että on mun mielestä fiksua vai sen takia, että noiden mielestä mun täytyy. Ja toi on tärkeä pohdiskelun paikka, että mikä se on se energia, millä mä aion tämän tehdä. Mä veikkaan, että aika monella on päivässä paljon muutakin tekemistä, kun sinne tulee ylimääräistä painetta, ylimääräistä tavoitetta, muuttaa omaa toimintaa, se vaatii aina aika paljon energiaa. Onko mulla aidosti halu panostaa tähän ja löytää se energia tämän asian äärelle. Ja toinen sen tunnusteleminen, että mitä tämä mulle tarkoittaa. Se
kysymys itselleen, että onko tämä osaamiskysymys, tarvitsen mä tähän jotenkin tukea. Mä oon kuvitellut jo toimivani oikein, nyt mä sain palautetta, että mun täytyy muuttaa toimintaa. Mistä tässä on kysymys? Onko tämä mulle luonteenomasta? Haastaako tämä mua mistä näkökulmasta? Ja noin 2 kysymystä, kun itsekseen pohtii, niin huomaa, että on jo aika paljon tietoa siitä, että mitä aion seuraavaksi tehdä. Ja sen takia ne kannattaa niin kuin pohtia läpi ennen kuin menee sanomaan jollekin, mitä aikoo asialle tehdä. Siinäpä ehkä tuo ajatus. Yksilötasolla, kun sitä palautetta käsitellään, niin mitä me johtajien kanssa tehdään, niin me tehdään hyvin tuommoinen varmaan aika monelle järkeenkäypä ikään kuin ulkopuolisen tuen jäsennys sille palautteelle. Eli ihan ensimmäiseksi me pysähdytään ja vedetään syvää henkeä ja mietitään, että minkä äärellä me ollaan. Onko me saatu palautetta, ollaanko me haukkumisen äärellä, kaikki antoi mulle huonoa palautetta, ollaanko me oppimisen äärellä, hei nyt mulla on mahdollisuus nähdä mitä ihmiset toivoo multa ja mitä he uskoo, että meidän yhdessä pitää saada aikaiseksi, että me onnistutaan. Miten me suhtaudutaan siihen palautteeseen, mitä meille on tullut. Se on se ensimmäinen lähtökohta, eli me mietitään, että minkä asian äärellä me ollaan. Ja siitä seuraa hyvin nopeasti sitten se seuraava kysymys, että millaista johtamista mä haluan rakentaa. Mikä on mulle merkityksellistä, millainen esihenkilö mä haluan olla, millainen johtaja mä haluan olla, millaisen johtoryhmän mä haluan ympärilleni rakentaa, mitä mä heiltä odotan ja mitä mä toivon, että he odottaa multa. Ja me vähän pysähdytään kalibroimaan sitä, että missä me oikein ollaan. Ja sen jälkeen me tutustutaan siihen kerättyyn palautteeseen. Ja siihen kerätään niin, että ensin katsotaan se kaikki. Ei yhtään selitetä pois eikä yhtään mennä nopeasti kritiikin äärelle tai niin kuin ihmisillä on taipumus mennä aina suoraan sinne, missä näkyy punaista ja sitten vedetään pari hernettä vasempaan sieraimeen ja sitten ei oikein nähdä eikä kuulla mitään muuta. Niin ensin otetaan vastaan se kaikki palaute ja sitten annetaan se hetken aikaa muhia, nukutaan yön yli ja mietitään omaa tilannetta, mietitään niitä tavoitteita, mietitään niitä ihmisiä, mitä meidän tiimi oikeasti täällä on tekemässä, mikä mun rooli on, millaiset nuo tyypit on, ketä mun tiimissä, tarvitsetko ne kaikki samaa vai jokainen jotakin eri juttua. Ja sieltä me ruvetaan sitten pikkuhiljaa tunnistamaan, että okei, täältä pitää, niin kun, nämä pitää pistää prioriteettijärjestykseen. Et esihenkilöön ja johtajaan kohdistuu aina hurja määrä toiveita ja odotuksia. Se ei suinkaan tarkoita sitä, kun me käydään ne kaikki läpi, että meidän pitää jokaiseen reagoida tai jokaiseen löytää vastaus. Mutta sieltä saattaa löytyä joitakin sellaisia, joita onnistumisen näkökulmasta, joko tiimin onnistumisen tai itse oman roolissa onnistumisen näkökulmasta kannattaa lähteä kehittämään ja edistämään. Ja kun me tunnistetaan sieltä sellaiset, joko taas tuon äskeisen nelikentän kautta ne, mitkä mua motivoi, tai ne, mitkä mä haluan, missä mä haluan kasvaa ja missä mä koen, että mulla on mahdollisuus kehittyä, niin niiden eteen me ollaan valmiita ponnistelemaan ja päästään seuraavaan kohtaan, eli ruvetaan miettimään, että mitäs tälle nyt sit oikeasti voidaan tehdä. Ja tuossa ehkä, vaikka varmasti niin kun ammattilaisesta on noissa 2 ekassakin paljon hyötyä, niin kyllä se sitten semmoinen oman käyttäytymisen kehittämisen, ideoinnin, iteroinnin ja konkretisoinnin tuki on usein se, mihin meillä sillä arjessa on kaikkein vähiten aikaa. Ja siinä niin kuin 360 auttaa. Eli me pystytään tunnistamaan käyttäytymistä, niitä tilanteita, missä me toimitaan jollakin tavalla ja missä meiltä toiminnan muutosta vaaditaan tai pyydetään tai toivotaan. Ja sitten me pystytään miettimään, että mitä se voisi olla ja osaanko mä. Ja jos mä osaan, niin mitä mun täytyisi oppia tai miten siinä tilanteessa mun pitäisi reagoida tai mitä mun pitäisi muistaa tai mitä mun pitäisi nähdä. Ja se on usein aika yksinkertaistakin sitten se konkretisoinnin tekeminen. Me mietitään, mitä me halutaan, me mietitään, missä me ollaan nyt, me mietitään, mitkä meidän vaihtoehdot on, mitä me voidaan tehdä. Onko joku, mikä mua estää, miksi mä nyt jo toimin noin, miksi se on mulle vaikeaa ja mikä se on se aita, mikä mun pitää ylittää, että ton toiminnan itsessäni pystyn ylläpitämään tai synnyttämään ja sitten se on se rutiini. Sitten me ruvetaan rakentamaan sitä tapaa toimia uudestaan ja se vaatii sitten taas sitkeyttä. Jos oikein yksinkertaistetaan ihmisten toiminnan muutosta, niin siellä on 3 elementtiä. Ensimmäinen on se, että pitää haluta. Pakko on kauhean huono motivaattori, se kestää vain sen aikaa, kun se on läsnä ja sitten kun se poistuu, niin poistuu myös motivaatio.
Mutta se ei riitä, että sä haluut, sun täytyy myös osaa. Eli sitten tullaan siihen, että mikä se on se taito, mikä mun pitää oppia. Joskus se voi olla ajattelun taito, joskus se voi olla itsesäätelyn taito, joskus se voi olla ihan vaan osaamista tai käytänteitä tai kokeiluja. Mutta joku taito, joku toiminta mun täytyy opetella ja tunnistaa itsessäni. Ja sitten se viimeinen ja kaikkein haastavin on se, että millä mä ylläpidän sitä toimintaa niin kauan, että siitä tulee mulle rutiini. Kaiken voi tehdä kerran, mutta sitten kun pitää tehdä sitä jatkuvasti, niin yllättäen me ajaudumme toimimaan helposti sillä itselle ominaiselle tavalle, eikä pystytä sen takia ylläpitämään niitä opittuja asioita, joita me tiedämme, että meidän pitäisi, mutta emme silti ylläpitä. Ja 360-prosessilla me voidaan harjoitella noita, niin kuin sanottu, se kerää strukturoidusti näkemyksiä siitä, mitä johtamiseen tyypillisesti suomalaisessa organisaatiossa, millaista toimintaa, käyttäytymistä ja tavoitetta niihin liittyy. Meillä on olemassa siihen tietysti valmis sapluna, tuolla taisi olla chatissa kysymys räätälöinnistäkin, niin sitä tehdään myös, ehkä joka kolmas tutkimuksista sisältää räätälöintiä, eli MPS hän on ihmisen työkäyttäytymisen ymmärtäjä ja mitallistaja ja arvioija sekä rekrytoinnin että sitten esihenkilö- ja tiimitoiminnan johtamisen näkökulmasta. Eli me ollaan ammattilaisia miettimään, että mitkä asiat on eri organisaatioille relevantteja ja millaista käyttäytymistä se käytännössä tarkoittaa, eli miten niitä sitten voidaan mitallistaa kysymyksiksi vaikkapa 360-sessä. Ja sitten kun me lähdetään organisaatiotasolla tekemään noita, jos äsken puhuttiin siitä yksilön prosessista siinä palautteen äärellä, niin organisaatiotasollakin ollaan huomattu muutama semmoinen yksinkertainen asia, mitkä tästä kannattaa ottaa itselle koppia, kun lähtee johtamista. Eikä sen 360 tarvitse, 360 on yksi palautteen muoto. Palautetta on myös se, että me jutellaan tai kysytään millä tahansa formaatilla. Me esitetään kysymys ja ollaan hiljaa ja kuunnellaan, mitä muut kertoo ja koitetaan kerätä sieltä itsellemme ymmärrystä siitä, missä me ollaan ja mitä meiltä toivotaan. Se on vaan usein kovin vaikeaa vapaamuotoisesti, koska ihmiset näkee asioita aina sen oman tilanteensa tehtävänsä läpi. Ja silloin se strukturoitu mittari antaa meille helpommin kokonaiskäsityksen siitä, että missä me ollaan hyviä ja missä meillä toivotaan lisäenergiaa, lisäajankäyttöä, missä me toivotaan uudenlaisia käytäntöjä tai toimintoja tai vahvempaa esihenkilöosaamista, kuin se, että me saadaan vain vapaata palautetta organisaatiosta, joka toki on arvokasta sekin, mutta siitä se kokonaisnäkemyksen rakentaminen on haastavampaa. Mutta tämä keskustelu on hirveän tärkeää, eli niin kuin avoimen palautekulttuurin rakentaminen on kuuntelun prosessi, ei viestimisen prosessi, vaikka viestiminen tärkeää onkin. Ja se kaikki lähtee siitä, että miksi me sitä teemme. Sillä pitää olla joku tavoite. Ei me tehdä sitä vaan huvin vuoksi, vaan me tehdään sitä sen takia, että me halutaan kehittää organisaatio, jossa tehdään tehokkaasti, tuottavasti ja hyvillä mielin asioita. Me löydetään erilaisia rooleja, me löydetään erilaisia toimintatapoja, me kuullaan niitä ääniä jokaiselta työntekijältä, jotka työn tekemiseen vaikuttaa, on se sitten asiakasrajapinnassa tai sisäisessä yhteistyössä se haaste, niin me kuullaan niitä asioita ja me ratkotaan niitä ongelmia yhdessä. Me kehitetään johtamista, koska siitä on meille hyötyä, ei huvin vuoksi. Ja sen tavoitteen auki puhuminen on tosi tärkeää. Millaista johtamista meillä on lupa jokaisen odottaa, mikä on meille tärkeää, mitä me odotamme itseltämme ja mitä me odotetaan työntekijöiltä. Ja sen niin kuin oikein sanotuksen löytäminen, mikä on meille relevanttia, millä tavalla me halutaan tätä tehdä, niin se on tosi tärkeää. Ja tietysti siihen liittyy myös tuo kehittymisen ajatus, että ollaanko me tekemässä suoritusarvioita, läimetäänkö me keltaisia ja punaisia lappuja esihenkilöiden otsaan vai kerätäänkö me palautetta, jotta he onnistuu työssään paremmin, jotta heidän tiiminsä menestyy paremmin, jotta me yhdessä onnistutaan paremmin. Niin tuohan on todella tärkeä arvopohjavalinta, minkä organisaatio täytyy tehdä, viestiä ja sitten seisoo sen takana. Sitten tietysti kun jotain tehdään, niin ei ole mitään järkeä tehdä, jos ei sit oikeasti hyödynnetä. Eli tehdään asiat läpinäkyväksi, mietitään, miten palautetta kerätään, miten sitä palautetta käsitellään ja miten me ylläpidämme sitä palautteen käsittelyä. Tämä oli taas se rutiini.
rutiinijuttu. Eli jos jätetään ihmiset yksin rakentamaan rutiineita, niin me kuormitamme kamalasti ihmisiä. Tehdään se yhdessä, löydetään yhteisiä prosesseja, yhteisiä toimivia käytäntöjä, jaetaan parhaita käytäntöjä, opitaan virheistä. Miksi kaikkien täytyy esihenkilönä saada tehdä samat virheet? Miksei me voida kertoa omista virheistämme, jotta kaveri välttyy edes yhdeltä niistä itse. Tämmöisien käytänteiden rakentaminen helpottaa sitä yhteistä oppimista ja sillä se kulttuuri rakentuu. Yhteistyötä rakennetaan tekemällä yhdessä töitä, avointa palautekulttuuria rakennetaan kertomalla avoimesti siitä, miltä yhteistyö sun kanssa tuntuu. Ei tehdä siitä sen monimutkaisempaa. Ja miltä se sitten käytännössä prosessina näyttää? Se näyttää siltä, että me ensin yhdessä asiakkaan kanssa mietitään, että mikä se iso kuva on, mitä me ollaan täällä tekemässä, mitkä on meidän isoimmat lähitulevaisuuden haasteet, mitä osaamista niiden haasteiden ratkaiseminen käytännössä tarkoittaa, mikä on meidän arvopohja, mitä me uskotaan ihmisistä ja ihmisyydestä, millaista kulttuuria me uskotaan, että meidän organisaatio tarvitsee, jotta se noihin tavoitteisiin ja tulevaisuuden osaamisiin pääsee ja jotta ne pääsee kukoistamaan. Ja sieltä syntyy näkemys siitä, millaista johtamista meillä on. Tällaiset asiat meidän johtamisessa me halutaan, että nähdään. Näissä asioissa me halutaan, että meidän johtajat on hyviä ja nuo asiat on meille vähemmän tärkeitä. Ja me tehdään valintoja ja me määritellään johtamisen kompetensseja ja kyvykkyyksiä. Ja niiden pohjalta voidaan sitten pyytää ihmisiltä palautetta, että miten ne käyttäytymiset, miten ne osaamiset siellä arjessa näkyy. Ja sieltä me nähdään, että tässä me ollaan nyt. Ja sieltä me nähdään, että tonne me halutaan mennä, niin silloin näitä osaamisia meidän täytyy yhdessä harjoitella ja treenata. Meiltä löytyy jotakin, jo rakennetaan sen päälle, mutta tunnistetaan usein myös jotakin tarpeita kehittyä. Ja sitten me rakennetaan sitä yhteistä tietoisuutta siitä meidän johtamisen tilasta ja siitä, mitä se sitten käytännössä arjen tekemisenä esihenkilöille ja johtajille tarkoittaa. Ja oikeastaan se 360, mulle ehkä henkilökohtaisesti niin kuin kaikkein hienoin piirre 360 on se, että johtamisen kehittäminen perinteisesti on ulko-ohjattua toimintaa. Tässä on sulle kurssi, ilmesty paikalle, opi jotain. Ja sitten meillä on yleisössä ihmisiä, jotka on käsketty paikalle oppimassa jotakin johtamisesta tai esihenkilötyöstä, mutta se jää etäiseksi, se ei puhu heidän kieltään, se ei puhu heidän tiimiään eikä heidän arkeensa. Ja 360 tekee siitä yksilöllistä. Se kertoo jotakin juuri sinusta, juuri sinun roolistasi, sinun tiimisi tarpeista ja siitä, millä sun tiimis onnistuu tai mitä sun tiimi tarvitsee onnistuakseen. Ja sehän on jotain, mikä kiinnostaa joka ikistä esihenkilöä. Miten mä voin roolissani onnistua paremmin, miten mä voin varmistaa, että mun tiimi onnistuu paremmin. Se kiinnostaa ihan joka ikistä. Sitten kun me mietitään yhdessä, että mitkä ne meidän organisaation johtamisen must-haveit on, niin sitten se myös kertoo meille jotakin siitä, että mitä me halutaan yhdessä tehdä ja millä pelisäännöillä me kimpassa pelataan. Ja me saadaan asioita yhdenmukaistettua, mikä on usein hyvä asia, mutta ennen kaikkea me saadaan ihmiset ymmärtämään, mikä on relevanttia ja olennaista, jotta meidän organisaatio menestyy. Ja siinä johtaminen on aivan keskeisessä roolissa. On se sitten itsensä johtaminen siellä tiimitasolla, esihenkilötyössä, muiden työn ohjaaminen tai johtamisen työssä, missä sitten organisaation toiminnan ja asiakkaan haasteiden välisiä kipupisteitä ratkotaan, niin joka noissa kohdissa se johtamisen elementti on keskeistä. Ja sitten kun me tehdään sitä yhdessä, niin me voidaan tehdä prosesseja, me voidaan päättää tapoja, millä meillä käsitellään, mitä meillä tehdään, mitä meillä tähän kuuluu. Ja silloin me luodaan niitä yhteisiä rutiineja. Ja se on sillä, millä se kulttuuri muuttuu. Hyvä. Eli jos nyt haluaa jollakin tasolla vetää yhteen, mitä me 360 ja meidän ajattelujohtamisen ympäriltä haluttiin tänä aamulla teille kertoa, niin tossahan ne ehkä, en tiedä onko ne juuri hyvin tiivistetty, mutta sellaiset asiat, mitkä me haluttiin kertoa, on se, että tutustuminen siihen omaan johtamiskoneeseen, niin se on ehkä tässä ajassa ja siinä suunnassa, mihin maailma on menossa, niin se on kyllä niin keskeinen taito, että haluaisin sen nostaa lähes keskeisimmäksi johtamisen taidoksi. Kyky tarkastella omaa motivaatioa, omaa taitopalettia, omaa kykyä käsitellä painetta,
omaa halua kehittyä ja kasvaa. Ja se ei suinkaan tarkoita sitä, että meidän täytyy olla paras näissä kaikissa, mutta meidän täytyy tietää, miten me toimitaan ja mikä meille toimii ja ei toimi ja mitä me ihan oikeasti asioista ajatellaan. Ja palaute on siihen kamalan hyvä työkalu. Itse asiassa palaute on siihen aika välttämätön työkalu. Jos emme saada palautetta, niin me ollaan oman ajattelumme vankeja ja me kaikki tiedetään, mitä silloin käy. Että eristetään ihminen oman päänsä sisälle, niin siitähän ei hyvää heilu. Ja palautteille altistuminen on aina vähän jännää ja aina vähän pelottavaa ja sieltä tulee aina jotain sellaista, mikä jää mietityttämään. Mutta se on hyvä asia. Se on se tapa, millä me opitaan jotakin meidän tiimistä tai opitaan parhaimmillaan jotain itsestä. Ja palaute on erittäin arvokas työkalu johtamisen kehittämisessä. Ja siihen yksi konkreettinen prosessi on 360-prosessi, mikä yhdistää sen, että jokainen henkilö saa jotain hänelle relevanttia, hänen roolissaan onnistumisen kannalta relevanttia. Ja me pidetään huolta, että me puhumme yhteistä johtamisen tarinaa, joka on sitten taas meidän organisaatiolle relevanttia ja auttaa meidän organisaatiota onnistumaan. Ja kun me noin kaksi asiaa yhdistetään, niin usein me saamme aikaan parempaa johtamista, avoimempaa keskustelua siitä, miten me toivotaan, että toimimme tulevaisuudessa, mitkä ne meidän keskittymisen paikat on. Näissä jutuissa meidän täytyy olla varovaisia, meillä on taipumus lähteä tonne, mutta nyt meidän täytyy pystyä pysähtymään, keskittymään ja oppimaan yhdessä jotain uutta. Ja kun me nostetaan tämmöiset asiat näkyväksi, niin me mahdollistetaan se oppiminen niiden asioiden äärellä. Ja sen palautteen avulla kehittyminen, niin sehän tietysti tarvitsee sitä toimintaa. Eli jos se on pelkkä kehitysajatus, niin sen arvo on karrikoiden, voi sanoa, että se on 0. Mutta sitten kun sä rupeat toimii oikeasti tekee asioita, niin sitten se toiminta saa vasta arvon tai se kehitysajatus. Et pelkkä ajatus päässä ei vielä ole riittävää, että se pitää viedä käytäntöön. Kyllä. Räätälöinnin kysymykseen me ehkä jo vastattiin, eli sitä teemme itse asiassa paljonkin. Meillä on hyvin ammattitaitoinen tutkimustiimi, joka mielellään räätälöi kysymyksiä, mutta toki ollaan aika paljon tämän asian äärellä pyöritty, että tyhjästä paperista ei tarvitse eikä kannata lähteä. Eli meillä on aika hyviä työkaluja, joita sitten muokkaamalla pystytään niitä tilanne-, organisaatio- ja toimintakenttäkohtaisia modauksia tekemään. Tuliko sinne, Jani, jotain muuta hyvää kysymystä? No se voisi katsoa sen korjaavan palautteen muistilistan, kun siitä oli etukäteen, kun meitä sai myöskin etukäteen lähettää kysymyksiä, niin oli useampia, jotka halusi vinkkejä korjaavan palautteen antamiseen. Mitä me luntattiin jo etukäteen sieltä. Tosi moni oli kiinnostunut siitä, että miten sitä palautetta, sitten kun palaute ei aina tarkoita sitä, että saa pelkkiä kehuja välillä, saa myös korjaavaa palautetta. Ja itse asiassa sehän se ajatus toki onkin, että kuulisi ideoita, kuulisi toiveita organisaatiolta, mitä tehdä, niin kysyttiin, että miten sitä korjaavaa palautetta pitäisi joko antaa silloin, kun on esihenkilönä tai johtajana antamassa muille palautetta, tai sitten mitä pitäisi muistaa, kun sitä itse saa. Ja olette varmasti, tuossa nyt on yksi listaus siitä, mikä on hyvä muistaa, mutta ehkä semmoisia yksinkertaistuksia tässä on että silloin kun me annetaan palautetta toiminnasta organisaatiossa, niin me puhutaan käyttäytymisestä. Me ei puhuta siitä, että olenko minä hyvä tai huono ihminen, vaan me annetaan palautetta jostakin käyttäytymisestä tai jostakin reaktiosta jossakin tilanteessa. Me puhutaan silloin siitä työtekemisestä, työsuorituksesta, työroolista, ei siitä minun ytimestäni, siitä olenko minä hyvä vai paha ihminen tai oikeassa tai väärässä, vaan siitä, että jossakin tilanteessa tuollainen toiminta niin herättää tällaisia asioita. Ja niin kuin oikeastaan kaikki korjaava palaute pitäisi aina nivoa johonkin tavoitteeseen. Et ei me anneta palautetta huvin vuoksi, vaan jonkun takia. Eli jos tulee rakentavaa palautetta vaikkapa omasta toiminnasta, niin usein sitten on hyvä pysähtyä sen äärelle, että miksi sitä palautetta tulee, että mikä estyy tai muuttuu hankalaksi, kun mä toimin näin. Se syy mulle muuttaa mun toimintaa syntyy sitten sieltä, että en mä halua, että ihmiset loukkaantuu mulle, jolloin se tavoite on se, että mä opin ole heittämättä huonoa vitsiä tai
sanomaan asioita kiukuspäissäni suoraan ja ajatellen, että ihmisten pitää kestää, vaan pysähdyn miettimään sitä, että se mun tavoite on kuitenkin rakentaa toimivia ihmissuhteita. Me ollaan erilaisia ja mun täytyy välillä huomioida omaa toimintaa, mutta sen tavoitteen läpi asioiden tarkastelu on tärkeää. Ja ehkä se kolmas muistisääntö vielä se, että ihmiset on erilaisia. Täytyy tuntea se ihminen, jolle palautetta antaa. Jollekin voi sanoa suoraan, jollekin ei voi sanoa suoraan, jollekin pitää muistaa sanoa se pehmeästi, mutta jollekin sitten asiaa voi käsitellä tai voi jättää muhimaan. Me ollaan hyvin erilaisia ja ihmisiä ei saa jättää korjaavan palautteen kanssa yksin. Eli lähes kaikki meistä tarvitsee tukea rakentavan palautteen käsittelyyn. Ja jos me olemme antamassa rakentavaa palautetta, niin silloin meidän täytyy kantaa vastuu siitä tuesta myös. Eli kun itse menette rakentavaa palautteen antamista harjoittamaan omassa roolissaan, niin pitäkää huoli, että teillä on myös se tukiajatus silloin mielessä. Eli kun se rakentava palaute annetaan, niin meillä on myös vaihtoehtoja sitten ihmistä tukea ja auttaa sen palautteen sekä vastaanottamisessa että oman toiminnan kehittämisessä. Ihan kun mä olisin nähnyt täällä kysymyksen myös siitä, että kenelle se piti, tai kenelle kannattaa raportit antaa, että vaan sille osallistujalle vai muillekin, niin nämä on tietysti aina semmoisia asioita, jotka on tosi tärkeää sopia ennen prosessia lähettäessä, että saako esihenkilö vaikka osallistujan raportin nähtäväkseen tai kuka HR tai näin, että nämä on niin kuin viestinnällisiä asioita, mutta kyllä me yleensä niin kuin lähtökohta on se, että se on vaan sille itselleen, sille palautteen saajalle ja hän sitten hyödyntää sitä tulosta kertomalla omia havaintojaan sitten esimerkiksi omalle tiimilleen, mutta kyllä sitäkin, että tilaajalla on tietysti oikeus siihen raporttiin. Joo, ja sitten taas niin kuin yksihän semmoinen keskeinen ajatus kyllä tuossa, mitä käytiin niin kuin organisaatiotason esimerkiksi niistä käytänteistä, että miten me sitä palautetta käsitellään. Että vaikkapa esihenkilö, jos mä saan esihenkilöpalautetta tiimiltä, niin kyllä me silloin suosittelemme, jos emme jopa jo oleta, tai vaadi sitä, että sit sitä palautetta myös käydään läpi. Eli mä saan tukea sen palautteen ymmärtämiseen, mitä tämä tarkoittaa, mitä tämä voisi olla. Sitten mä käyn keskusteluja esihenkilöni kanssa vaikkapa siitä, että mä oon kuullut tällaista palautetta ja tämmöisiä odotuksia mun rooliin kohdistuen, mutta mulla ei ole tällä hetkellä niin kuin mietitty, että nämä kuuluisi mulle. Sitten me käydään sitä keskustelua siitä, että mihin nämä kuuluu ja mikä on relevanttia, jotta me pystytään priorisoimaan. Esihenkilön kanssa on tosi tärkeää sparrata sitä suuntaa, mihin omaa rooliaan, omaa osaamistaan haluaa kehittää. Ihan yhtä lailla on tärkeää oman tiimin kanssa käydä keskustelua siitä, että hei, mä sain tällaista palautetta, mä kuulin tällaisia toiveita, mulle heräsi tämmöisiä kysymyksiä, keskustella yhdessä siitä saadusta palautteesta, koska eihän esihenkilö yksin sitä tiimin työtä kehitä, vaan sitä kehitetään yhdessä sen tiimin kanssa, niin haastaa heidät mukaan siihen keskusteluun ja opettaa sitä avointa palautekulttuuria käytännössä. Eli avoin palautekulttuurihan tarkoittaa sitä nyt 360 näkökulmasta, että me voimme keskustella myös yhteistyön ulottuvuuksista. Me ollaan taitavia puhumaan osaamisesta ja taidoista ja vaatimuksista. Osaako joku käyttää järjestelmiä, niin kyllä me siitä osataan antaa palautetta ja osataan kertoa, mitä pitäisi tehdä toisin. Mutta sitten kun me tehdään yhdessä töitä ja ollaan erilaisia ihmisiä, niin meidän on paljon vaikeampi puhua niistä asioista. Ja keskustelemalla siltä, miltä tämä yhdessä tekeminen minusta tuntuu, mitä mä sinulta toivoisin, kun me yhdessä töitä tehdään, ja mitä mä sulta odotan, ja mitä sä odotat multa ja sen kuuleminen, niin sehän on avoimen palautekulttuurin konkreettinen ilmentymä. Eli lisäämällä tällaisia keskusteluja, näitä voidaan 360 avulla lisätä ja synnyttää organisaatioon, niin me käytännössä rakennamme avoimempaa kulttuuria, nimenomaan yhteistyön kehittämisen ja sen äärellä, että me voidaan puhua siitä, miltä se yhdessä töiden tekeminen tuntuu. Ja tähän loppuun vielä, niin mainostetaan meidän
ensi vuoden puolella alkavaa mentorointiohjelmaa. Eli tämä on myöskin erinomainen tapa kehittää sitä omaa johtajuutta ja toimia mentorina muille, että tervetuloa ilmoittautumaan, jos aihe yhtään kiinnostaa. Ja meillä oli tänään aivan siis todella suuri ilmoittautuneiden määrä, että meitä oli kaiken kaikkiaan 660 ilmoittautunutta, että ollaan kyllä todella tyytyväisiä ja ylpeitä tästä saavutuksesta, että harvoin saadaan ihan näin paljon ihmisiä linjoille, mutta niin ainakin tuo meidän webinaarin otsikko ilmeisesti kiinnosti. Toivottavasti onnistuttiin jollakin tavalla avaamaan ajatuksia palautteen ja johtajana kehittymisen äärellä. Ja jos omassa toiminnassa kaipaa ideoita kehittymiseen tai oman roolin muutoksissa, vaikka omassa roolissa tapahtunut muutosta ja semmoista sparrailukaveria kaipaa, tai sitten on vaikka joku haastava tilanne käynnissä ja tarvitsisi pallotella jonkun kanssa, niin mentorointi on yksi erittäin hyvä työkalu päästä keskustelemaan jonkun kanssa, joka on kokenut jo jotakin samankaltaista ja pallottelemaan niitä asioita. Toki mentorointia voi tehdä myös organisaation sisällä, mutta joskus ulkopuolisen silmät voi avartaa ja niin kun, jos kiinnostaa mahdollisuus tuollaiseen ohjelmaan osallistua, niin linkistä pääsee lukemaan lisää ja tietysti me mielellään kerromme myös lisää, jos jutulle haluaa päästä. Joo, ja meille tulee tässä nyt sitten lähipäivinä tämä materiaali jokaiselle ilmoittautuneelle ja mielellään jatketaan keskustelua. Ei mitään taka-ajatuksia, vaan sieltä vaan rohkeasti yhteyttä, niin sparraillaan tämän aiheen puitteissa, koska tästä me tiedämme kyllä paljon ja mielellämme keskustellaan kaikkien mahdollisten tahojen kanssa. Kyllä. Tämä webinaari alkaa olla tässä. Meillä on parin viikon päästä seuraava webinaari toisen kollegan kanssa johtoryhmätyöstä, siitä kun johtoryhmä ajautuu kriisiin ja vähän mietitään, että mitäs jos joskus sattuisi vaikka niin käymään, että johtoryhmässä olisi erimielisyyksiä tai jotain, mikä yhteistyötä hiertää, niin mitä sitten voisi tehdä. Et jos tuommoinen aihe kiinnostaa, niin joulukuun ekalla viikolla, jos sen väärin muistan, niin oli seuraava webinaari tulossa. Kiitos ajastanne. Toivottavasti saitte idean taikka kaksi itsellenne ja nähdäänpä ensi kerralla. Kiitos.